Morjesta rakkaat YouTube-katselijat. Tänään mennään taas syömään. Eilen käytiin Raksissa syömässä, mikä oli semmonen pizzabuffetti, ihan ok oli. Ei mitään kauhean erityistä. Ja eilenkin Miksu sanoi, että siellä Raksin toispuoltieltä, eikö ollut? Oli semmonen oikein niinku ravintola Harald. Onko se sitten joku vikingilais ravintola tai mikä tää on? Joo. No joo. Että mennään nyt tänään sitten sinne syömään ja katsotaan miltä maistuu oikein semmonen kunnon ravintola. Tuossa on muuten semmonenkin hieno ravintola niinku Gunnar. Tää on varmasti Turun paras. Ja mitä Miksu? Ei oo käyty vielä kertaakaan. Pari kertaa ollaan yritetty, mutta ei ollut pöytä. Kai se tarkoittaa sitä, että on hyvä ravintola, jos on kaikki pöytät täynnä ja pitää varata etukäteen. Mutta tänään kyllä Miksu varasi etukäteen varmuuden vuoksi. Joku 13-15 vissi varmuuden vuoksi. Tuossa on vielä tommonen kuin Malmin kebab. Tääkin on semmonen aika tunnettu paikka. Malmin kebabissa ollaan kyllä käyty monta kertaa, niin ei mennä tänään sinne. Ehkä joskus mennään uudesta, mutta ei tänään. Tänään mennään Haraldiin. Eiks mä oonkin ole vähän niinku viikinki? Häh? Partakin kasvanut ja... Eiks oo? Joo. Valhalla. Tässä keskustassa on kyllä niin vaikea löytää mitä parkkipaikka, niin oli pakko tulla tähän johonkin parkkitaloon, niin tää on kyllä semmonen vähän kaukana siitä ravintolasta, mutta ei ollut muuta vaihtoehtoa, niin kävellään sitten, jos tuleekin vähän parempi nälkä, ruokahalua. No niin, Miksu, täällä ollaan Harald.
fiksu. Nyt käytän kyllä oikein kunnon ravintolassa. Oli jo aikakin. Mitä? Tuo oli jo aikakin. Ai jaa. Okei. Okay. Miltä maistus? Hyvältä maistus. Eiks ollut ihan saakeli hyvä? Joo. Tää oli oikeesti tosi hyvä mun mielestä. Maksoi joku 92 euroa jotain niinku yhteensä. Mutta täytyy sanoa, että se oli sen arvoista. Ihan niinku 100% oli sen arvoista. Maku oli ihan törkeä hyvä. Ja kun yleensä käyt niinku siinä ravintolassa, niin ei siellä niinku saa mahaa täyteen. Mutta tästä tuli eikä mahaakin täyteen. Ihan ei ottanut edes jälkiruokaa. Mä en ottanut edes jälkiruokaa. Mä kyllä maistasin, miksi suoma oli tosi hyvä. Tää oli käymisen arvoista ja palvelu kaikki ihan viimeisen päällä. Sitten sisusta oli yksi parhaimpia, mitä mä olen nähnyt ravintoloissa. Niin mä kävin oikein vessassakin ja mä otin sieltäkin kuvaa, niin sekin oli aika hieno. Niin, miksi sinua annan sit pisteitä? 10 maksimi. No, mä annan 10. Ihan varmasti 10, täys 10 siitä. Ihan niinku suosittelen, ei oo mitään maksettu mainos eikä mitään, niin suosittelen menemään sinne, niin on vähän kallista, mutta on sen arvoista. Kiitos kun jaksisitte katsoa video loppuun asti. Pistakaa mun kanava tilaukseen, pistakaa myös Miksun kanava tilaukseen. Linkki löytät siinä descriptionin osoitteesta ja me nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moi!